teki vähän pitoa ja meni tonne pikkasen nurtsin puolelle. Olisi vaan pitänyt tiukasti, se antanut pyörän hakata tuohon. No niin. Ja lähtö tapahtui. Jimi sai loistolähdön, Aatos ei liikä. Mutta mennään. Joo, Jimi meni taas ulkoon ohi. Ja menee tässäkin vielä tuo jarru. Kato, haastaa. Ai, ja 2 pyörää ulkona. Jimi ja Jerry ulkona, joo. Paha paikka, mutta molemmat näyttäisi olevan suht kunnossa, että joo, kyllä. Ei ole isoja haavereita käynyt ja jätket käy sanomassa sorit ja joo. Jimi yrittää pyörää ylös vielä ja pystyykö jatkamaan, nimittäin siellä on pisteitä jaossa, että suositellaan jatkamaan. Jos vaan saa pyörä käyntiin, nimittäin 3. paikkakin olisi tulossa. Joo, siinä olisi tärkeä saada olisi hyvä ottaa pisteitä, kunhan vaan tuo pyörän pois sieltä maaliin, vaikka 1 kierroksenkin jääneen. Eli nyt on kyllä Aatos-Pirttisellä niin aika selkeä keula ja Lukalla myös ihan loistosaumat, että keltaiset liput liahuu edelleen. Jimi sai pyörän käyntiin ja lähtee radalle jo. Joo. Kyllä sieltä lähtee hakemaan pisteitä ja pahimmat kilpakumppanit ottaa 1-3 sieltä. Se on 16 pistettä 3, 20 pistettä 2 ja 25 voittajalle, että se on iso peli. potti, se on iso potti kyllä. Kun Aatos tuolta taittelee noita takakorveja, eli iltapäivällä kun otetaan jatko-osuudet tuossa mukaan, niin siellä parhaillaan. Tuleekin muuten ruutu lipulle, jos tarkkoja ollaan. Ohjelmalehtisessä lukee 12 kierrosta, sori. Mä katsoin väärin. Ja maalissa noin Aatos Pirttinen ja Eemeli Lahti Superbike SMHP:tä ja maailmaa kiertävä lähtee haastattelemaan nyt maailmaa kiertävää Aatos Pirttistä, lähdön voittajaa. No niin, eli meikäläisellä on täällä nyt haastattelussa ekaa kertaa tänään päivän voittaja Aatos Pirttinen. Mikä fiilis kisan jälkeen? No samaan aikaan totta kai voitto aina tuntuu aivan mukavalta, mutta kyllä siitä vähän se fiilis hävisi samalla. Että olisi siinä ehkä ollut kivempi, kun olisi ollut muitakin, että nyt ihan rullaalle vaan ajoin maaliin, koska ajattelin, että kuitenkin haluan varmistaa sen, ettei mitään muita vahinkoja käy tuolla radalla, niin ajattelin sitten tulla tällä vähän vasemmalla kädellä maaliin, mutta voitto on aina mikä voitto. No joo, siinä oli vähän huonoa tuuria kärkikaksikolla ekalla kierroksella ja Jimi siinä pieni jarruvirhe ja vei Jerryn mukanaan ja sitten jäi sultakin vähän kilvana jo ajamatta. Mites muuten kausi jatkuu tästä? Onko suuntana Espanja vai vieläkö Suomessa ajetaan ja minkälainen kalenteri sulla on? No meillä on nyt seuraavaksi sitten tuolla Espanjassa Valensian Circuito Ricardo Tormon radalla on seuraava osa kilpailuja, niin siellä on tosiaan Espanjassa tänä vuonna vielä sinne Suomen itsenäisyyspäivään asti kisoja jäljellä, kun niitä on vielä 4 kappaletta. Sieltä se Aragonin osakilpailu peruuntui ikävän tulvajakson seurauksena, niin sitten tämä Valensian kisa on nyt vähän niin kuin sen kisan sellainen korvaava kortti. Ja se mennään nyt sieltä ajamahan alta pois ja Suomessa varmaan rupeaa olemaan ajot ajettu. Ei ole toki ihan varmoja vielä, mutta kisojen osalta on näin vähän suunniteltu. No niin, miten sulla on alkukausi siellä Espanjassa mennyt? No meni yllättävän hyvin, että toki on siinä ollut vähän muidenkin kilpakumppanien koheltamista radalla ja siitä tullut vähän puoliksi ilmaisiakin sijoituksia, mutta kuitenkin on pysytty tavoitteissa ja niitä kohden koko ajan mennään ja kasvatetaan kynnystä tavoitteelle. Joo, niinhän se menee, mutta kilva-ajo on se, että kuka lipulle ensimmäisenä sattuu, niin sehän eniten pisteitä saa. No ei mitään kuule, oikein paljon tsemppiä loppukauteen ja varmaan sut vielä jääradallakin talvella sitten nähdään, en tiedä onko tämän vuoden puolella vai ensi vuoden puolella, mutta kovasti tsemppiä ja ei muuta kuin kaasupohja. Yes, kiitoksia paljon. Kiitos.